Mitä? Keittari, mikrofoni, näkäpö. Hei. Semmonen juttu. Sopiko yhtään aika väsyneitä ihmisiä tuossa? Hirveän kuuluu. Tänään ei oo tullut. Anteeksi. Vai niin, että ei paukuta tästä vaan tänään. Niin vitun kovalle kuuluu. Minäkin on tuossa ihan lähellä. No on ihan monia öitä tehnyt töitä. Joo, me voidaan lähteä kyllä ihan kohta. Me ollaan tässä Joo, me ollaan oltu jo aika pitkään tässä. Toi lapsiperhekin on tossa ja se äiti se sanoi, että ei jaa. Aivan hermo. Niin. Meitä antakaa armoa. Mietin päivällä, jos käy just No, eikö oo parempi? On. Ei. Tää menee jonkin muulle. No kun täällä on paikka. On. Tää on liian hyvä tää. Tää on niin hyvä tää plätti. No niin. Tää ei oo mikään asfaltti. Niin. Ei mitään. Me lähdetään. Hei. Kiitos teille. Joo, ei mitään. Ei ongelma.